Tervetuloa Casino Clubin ensimmäisen videon pariin. Tää video sisältää hulluimman pirot-session, mitä mä oon ikinä nähnyt. Pahoittelut siitä, kun video alus peliäänet on kovalla. Kiitos, kun tulitte katsomaan. Hypätään suoraan videon pariin. No niin, nyt katsotaan, että mikä pirots antaa ensinnäkin nopeiten bonuksen. Ja sen tiedon perusteella tehdään seuraavat asiat. Eli otan jokaisen vaikka 10 spinniä. Katsotaan, että tuleeko 10 bonusta. Jos ei tuu, niin ehkä pitää lähteä ostolle. Nyt on kyllä niin kovalla äänet, mitä helvettiä. Voiko olla, että rakentaa? Kun mä sais ääniinkin vähän pienempää vielä. Mutta rakentaisiko tästä vielä? Että ollaan yhden päässä. Yhden päässä onko eka spinni? Tulee arkkuu, tulee pommia. No siinä se on itse asiassa. Punainen tähän, jompaan kumpaan. Ei vihreä, hei, ekan spinnin bonus. Ja nyt pitää keksiä keino saada äänet pienemmälle. Tätä mä en kyllä rehellisesti todellakaan ajatella, että näin käy. Sori, että oli äänet vähän kovalla tossa alussa. Katsotaan mihin ekan spinnin bonus pystyy. Eiks tää oo muuten aika hyvä? Nyt ollaan aika paljon meinaan rikottu kenttääkin. Silleen, että on paljon, niinku kentällä on, gridi on, eiks tää oo melkein superi? Melkein superi. En. Ja vielä rakentaa. Ottaa kyllä huonon upgradein, mutta sekin on hyvä. Sekin on ihan hyvä. Nyt ehkä eka asia, mitä mielestä totta kai degeneratena on se, että vois pitää ehkä ottaa vähän isompi petti. Anna vielä yksi pommi siitä. Mä en tiedä voiko gridi enää suurentuakaan, mutta... Ja 2 chestia tulee. Ja rakentaa vielä. Rakentaisiko vielä chesteistä jotain? Ai, no ikävästi meni chestit ohi, mutta... Hei, sieltä. Sieltä suoraan bonukseen. Eka spinni, allowed dead spin. Se on aina huono alku. No, ei tää kyllä kaukaa mene dead spinnistä. Mut seuraava spinni rakentaa. Se on vasta rakennusspinni. No viisakse ja global upgrade, niin kyllä me tää autetaan. Ihan decentti tähän mennessä. Ja chesti tuli kans auki meillä. Ja sit sininen vielä rakentaa. Ja itse asiassa liilakin vielä. Tää on ihan hyvä spinni. Riippuu, että nyt tällä saadaan aikaan. Tää voi olla hyvä. Tässä voi olla sitä potentiaalia niin sanotusti. Liila vielä rakentaa. Ja hei, taas on muuten... Hekkone. En oo muuten ikinä nähnyt retrickeria tässä pelissä. Ja en näköjään... Ei ainakaan tällä spinnillä vielä nähdään. Oi, mikä siellä oli? Siellä oli kotiutus. Katsotaan jos jotain jotain hyvää saadaan aikaan. Dead spinni. Vika jos ei olisi dead spinni, niin ois mukava. No, ei se nyt ihan ollut, mutta ei tää hyväkään. No hei, ei voi valittaa ekan spinnin bonus. En mikään suuri voitto ollut. Mutta jos toi back to back tulisi, niin katsotaan mitä siitä. How the fuck you know this? How? Hold on, bro. Hetkona. How? Mitä? Nyt sieltä tuli se back to back. Mitä? Mä en oo varmaan ikinä nähnyt tätä. Et pirots antaa back to back ekan spinnin bonuksia. Rakentaako vielä muuten chestin tästä? Ja on muuten pommikin. Oho. Tää on ehkä hulluin sessio, mitä mä oon ikinä nähnyt pirotsia ite. Pommi. No nyt tähän voi käydä mikä tahansa symboli. Vihreä. Okei, mitä täällä tapahtuu? Nyt mä ollaan oikeesti olla vähän hämilläni, siis 2 spinniä ja 2 bonusta. Nyt taas ois pitänyt olla se isompi laaki tietenkin. Tää on outo alku sessiolla. Ja chestit meni tietenkin ohi. Mutta itse asiassa osuu. Todennäköisesti. Ellei nyt kusta täysin. Oho, tuli. Vihreä on aika upgradeat. Kyllä. Vielä ei taida olla ihan maksipaska vihreä, mutta on hyvä vihreä. Ja hyvä, että muuten yritin haettiin back to back. Mä en oo ennen nähnyt. Hei, eikö tää ole ihan maksipaska voi? Kattokaa tätä gridiä.
Eikä tää ole ihan maksipaska. Liila upgrade on hyvä. Ja tulee muuten uusi arkku. Uusi arkkukin tästä. Saa nähdä mitä tää rakentaa tällä kertaa. No chestit menee ohi oletettavasti. Kyllä, näin on. No, hei uusi. Ja nyt on ihan maksigridi. En usko, että tänään tästä kasvaa gridi. Aika hullu startti ollut, hullu startti. Nyt jos tääkin vielä vähän rakentaisi tästä. Nyt mä tiedän sen, että me ei haluta lähelle retrickeria. Koska jos on retrickeri lähellä, niin sit yleensä käy huonosti. Okei, vaihtakaa. Vaihtaisiko noin vielä? Liila rakentaa vähän. Vaihtaisiko? Ei vaiha. Joo, nyt on taas vähän liikaa bonusta näkyvillä. Rommieli varmaan ottaa sen. Ei, joo ottaa. Chesti on tullut sieltä. Sininenkin kokkaa vähän. Ikävästi ollaan taas yhden päässä. Tulisko täältä? Tulisko täältä? Ei, mutta hetkonen. Pommi voi rakentaa. Kieltämättä pommi voi tässä vähän rakentaa jotain. Anna spawni tänne onneksi. Ei anna. Vihreä tänne. Ai. Vihreä tässä olisi ihan räjähtänyt. Se olisi ihan räjähtänyt. No vähän varmaan deadspinni. No lähes tulkoon deadspinni. Ihan oletettava juttu ja... Varmaan loputkin tulee oleen nyt. Ellei vihreätä tähän tai tähän. Joo. Joo. No. Eihän sitä ikinä tiedä, mutta chestit. Ai, rommi. Rommi olisi ollut tässä aika hyvä. Olisi ollut potentiaalia niin sanotusti rommilla. Vikaspinni, anna jotain vielä. Joo. No jotain, mutta ei oikeastaan. Ihan okei. Siis ihan okei sessio tähän mennessä. 2 hetkonen. Tulisiko 3 back to back? Tulisiko 3? Katsotaan, testataan, kokeillaan. Joo, ei tullut. Sitten seuraavan pelin. Sitten seuraavaksi Pirots 2. Tulisiko vielä yhtä sessio? Siis mä alan pikkuhiljaa rakastamaan lintuja tässä kun näitä pelaa. Ja ihan sairas intro. Noniin. Ja sit kokeillaan samaa. Sama juttu, mutta otetaan täältä vähän säädyllisempi betti. Mitäs rakentaa? Deadspinnin rakens. Se oli 10 tällaista jokaiseen. Se oli ideana. Vaihtaa. Okei, pääsisikö popcornille mitenkään? Joo, ei. Joo, okei, no. Ihan hyvä. Siinä oli jo ideaa. Okei. No, tossa nyt ei ollut ideaa. Videon deskistä löytyy meidän Discordi, josta saa kaikki parhaimmat tarjoukset sekä 10% cashbackia joka ikiselle kasinolle. Eli jos sua kiinnostaa liittyä Suomen parhaaseen kasinoyhteisöön, joka on luotu just pelaajia varten, linkki löytyy deskistä. Toiselle puolelle mahtuu. Jaa, no ne teki noin. Otetaan vielä yksi. No, 2 euroa. No, kai sekin on jotain sitten. Jospa sen bonuksen antaisi. Joo, ja sitten pelin vaihto. Testataan 3. Jos 3 tekisi jotain kivaa meidän. Tässä haetaan 2 kotiutusta. Jos 100 päästään, niin otetaan kotiin sitten. Kotiin se mitä saadaan. Jos ei päästä, niin koitetaan ainakin saada joku hyvä bonus jossain kohtaa. Jos ei muuta, niin ostetaan. Tulee aika maksipaska upgradeit, kai tää on spinback, mutta ei se nyt ei paljon meitä sauta. Se ei tuo meille kotiutusta. Melkein voisi ottaa isommalla laakilla, jos on luottoa. Mutta nyt ei oo, pakko sanoa, että nyt ei kyllä ole lintuihin isoa luottoa. Toi superi, silloin kun superin näkee, niin tietää, että se ei oo tulossa. Se on niinku asia, minkä mä oon oppinut. Menin ehkä vähän tohon peittiskriiviin. Tossakin tapahtuu niin paljon taas. Joo. Kyllä tähän mennessä tää on kyllä ollut tuivi. Muuta pari bonus kyllä. No, aina voi toivoa. Tuli chesti. Chestistä liila ottaa vielä. Ja itse asiassa tulee
korppikotkakin. Mut sitä ennen voitais ottaa bonussymboli, okei? Joo, otetaan toinenkin. Tehdään näin, otetaan toinenkin symboli. Niistä kellekään... No ei oteta mitään, mutta okei, kyllä me tää hyväksytään tavallaan. Korppikotka sieltä. Tolle kyllä pitää keksiä joku nimi, ei korppikotka on liian vaikea. Kalle vaikka. Tuo on Kalle. TNT. Miksi et kotiuttanut yhtä kiloa? Kulppi. Okei. Tässä on turha niinku toivoa turhia. Niillä on 22. Turha toivoa turhia, mutta tää näyttää ihan hyvältä. Varsinkin kun tää tulee täältä ulos. Mutta onko se sitten kaikki vaan suuri veitti? Ei oo. On se sisällä. On se sisällä normibonukseen. Tapas se vielä, niin saadaan vähän... Chest. No, ei tappa. No, bonukseen päästiin. Bonukseen päästiin. Siis yllättävän hyvin onnistunut nää bonushunttispinnit. Ois kyllä pitänyt vetää isommalla. Ois kyllä pitänyt vetää isommalla vetillä. Ja tappelu. Ottaisitteko sitä rommiin ja tyyliin räjäyttäistä vielä jotain? Eiku miten tää toimii? No joo, niin tässä nää vaan ampuu kuin hullut. Joo. Muistin väärin. Tai mitä rommi, pontikka. Mitä tää nyt onkaan? Ja siellä villissä lännässä juotiin. Liilakokkaa, okei, saadaan chestiin. Ja sitten alkaa vaan. No, katsotaan. Mihin Piros 300. Ykkösessä oli aika huono ja saatiin 2 bonusta, mutta oli aika huono ja ne. Ei oikeesti aika koiria. Huonolla tapaa. Mitäs sininen lintu? Mä en muista mitä tää iso TNT teki. Mä muistan, että se teki jotain, mutta mulla ei oo mitään muistikuvaa, että mitä se teki. Mut se tulee tänne. Jos 1000 säkin vetäis sieltä. Ei oo varmaan paljon pyydetty, mutta 1000 okei, 2x Global Multi on myös ihan okei. 1000 säkki. Tai itseasiassa ollaan Maxwinin säkki. Tai sitten mene vaan sinne. Mene vaan lomalle. Ei sun tarvi mitään töitä tehdä. No liilakin on nyt ihan okei upgrade. Upgradeja kyllä tarvis vielä lisää. Ja ton teki iso TNT. Hei, tänne joku spawni. No ei kyllä tullu. Ei tullu. Niin, mut punainen pääsee taas vaunuun. No mitäs punainen? 1000 säkki. Ei oo paljon pyydetty. Oli se näköjään vähän liikaa pyydetty. Ota vielä jotain. No ei ottanut enää mitään. Mutta eiks nää symbolit ala olla jo ihan hyviä? No, euro 50 kappale. Uus pommikin. Vaihtaisko nää paikkoja? Ei tule pommi. Vihreä tänne olisi aika hyvä. Vihreät... No. Vihreä tänne ei tullut se. Aika vaisu ollut tääkin tähän mennessä. Jos nyt ei alkas vaan Deadspinin maratoni, niin sit vois olla... Niin mitä tämä teki? Joo, mä tuon olin unohtanut ja... Sininen tähän. Tai... No, mitäs tää on? Oho! Nyt on kyllä punainen semmonen symboli, että sitä me halutaan nähdä. Ja saadakin mieluiten. Ei haluta nähdä, me halutaan saada sitä symbolia. 10x ja... No, tolle 1 korotus. Okei. Noniin. Rakentakas vielä vähän. Okei, tässä ei oikeastaan mitään aiheota. Ja vika on kuiva. Ei muuten ookaan. Mitä mä puhun, että vika on kuiva? Ei todellakaan ollut. Se oli itse asiassa se oli paras sitten tähän mennessä. Mun mielestä. Voin olla väärässä, mut hei. mä en tiedä miten, mutta Pirotsi on vienyt vielä askeleen lähemmäs 2x kotiutusta. Ja me otetaan tää. Siis mä todellakin otan tää. Tässä kun ei vielä en oo tullut miljonääriksi uhkapelaamalla, niin... Se on vielä työn alla. Vaikka ei ihan saatu 2xää, niin oli tosi hauska pelisessio.
Kiitos kun katsoit videoa ja jos tykkäsit videosta muista tilata kanavan, niin näet tulevaisuudessakin meidän videot. Videon deskissä löytyy linkki meidän Discordiin, jossa saat kaikki parhaat tarjoukset omille pelihetkillesi. Muistakaa, jos pelaatte, pelatkaa vastuullisesti. Talo voittaa aina.